Suu kerralla kuntoon nyt myös Jyväskylän Kyllön hammashoitolassa syyskuusta alkaen. Kohtuullisen vähän hoitoa tarvitsevan aikuisen potilaan hammashoito pyritään tekemään yhdellä käynnillä alusta loppuun. Jos potilaskäynnin alussa tehtävässä tutkimuksessa huomataan, että kipua aiheuttaneen lohjenneen hampaan lisäksi kannattaisi hoitaa myös viereisen hampaan reikä, hoito annetaan kerralla eikä potilaan tarvitse jäädä odottamaan uutta aikaa. Sama toimintamalli on ollut käytössä Palokan hammashoitolassa viime vuoden keväästä lähtien. Nuorten äitien perjantaitapaamiset jatkuvat veturitalleilla. Tapaamiset ovat avoimia ja maksuttomia kohtaamispaikkoja nuorille äideille tai äidiksi tuleville. Paikalle voi tulla lasten kanssa tapaamaan muita äitejä ja juttelemaan kahvittelun merkeissä. Tapaamiskerroilla järjestetään myös muuta ohjelmaa osallistujien toiveiden mukaisesti. Tapaamiset perjantaisin 10–12 osoitteessa Veturitallinkatu 6. Jyväskylän kaupungin vanhuspalveluissa on neuvontanumero omaisille. Omaiset voivat soittaa neuvontanumeroon kesämyrskyn tai syysmyrskyjen sähkökatkosten aiheuttamissa kotihoidon ongelmatilanteissa. Jyväskylän kaupunki toivoo, että kotihoidon asiakkaiden omaiset tarkistaisivat mahdollisuuksiensa mukaan omaistensa selviytymisen myrskyjen jälkeen. Omaiset saavat lisätietoa kaupungin vanhuspalveluiden turvapalvelusta. Puhelinnumeroon vastataan yötä päivää. Jyväskylän Aaltoalvari on valittu vuoden uimahalliksi. Tunnustuksen on antanut Suomen uimaopetus- ja Hengenpelastusliitto. Palkinto jaettiin nyt 23. kerran. Ja Aaltoalvarille kunnia osui ensimmäistä kertaa. Valinnassa painotettiin erityisesti monipuolista toimintaa, hyvää yhteistyötä ja esteettömyyttä. Jyväskylän kaupungin tiedotuslehti on ilmestynyt. Jyväskylä-lehti jaetaan ilmaisjakeluna joka kotiin Jyväskylän kaupungin alueella. Lehti ilmestyy 4 kertaa vuodessa ja seuraavan kerran se ilmestyy marraskuussa. Lehden voi lukea myös internetissä osoitteessa Anna palautetta Jyväskylän Kauppakadun pihakadusta. Kauppakadun muuttaminen kävelypainotteiseksi käynnistyi vuonna 2015 Kilpisenkadun sekä Vaasankadun väliseltä osuudelta. Tänä kesänä pihakatualuetta elävöitettiin viheristutuksilla ja oleskelupaikoilla sekä erilaisella katutaiteella. Kaupunkilaisilta kerätään nyt palautetta pihakadusta ja lisää kehittämisehdotuksia. Avoimen verkkokyselyn vastausaika päättyy 6. syyskuuta. Kyselyyn voi vastata paperilomakkeella Jyväskylä Infossa foorumissa tai internetissä osoitteessa